Brabantia New Icon Poljin roska-astia on saatavilla monessa kaunissa värissä ja koossa. Tämä 3 litran Poljin roska-astia sopii erinomaisesti kylpyhuoneeseen tai vessaan. Poljin on kevyt ja hajutiivis, kansi sulkeutuu hitaasti ja hiljaisesti. Perfect Fit Brabantia pussit ovat värikoodattuja. Tarkista Brabantia roska-astian sisällä oleva värikoodi ja varmista, että käytössäsi on aina oikean kokoinen pussi. Käytä tässä roska-astiassa V-kokoisia Brabantian Perfect Fit -pusseja, joissa on kätevä sidontanauha. Pussit voidaan kiinnittää niin, etteivät ne ole näkyvissä. Irrotettava muovinen sisäastia on helppo puhdistaa. Liukumaton pohja pitää roska-astian erinomaisesti paikallaan ja estää lattiapintojen naarmuuntumisen. Tämä New Icon roska-astian tilavuus on 3 litraa. Sen halkaisija on 16,8 senttimetriä ja syvyys 23,5 senttimetriä. Kansi suljettuna roska-astian korkeus on 26,4 senttimetriä. Kansi avattuna 41,1 senttimetriä. New Icon Poljin roska-astia on saatavilla usean värisenä ja kokoisena. Se on suunniteltu jokapäiväiseen käyttöön ja sillä on Brabantian 10 vuoden takuu ja huolto.